Raiko Suomin. Kotoisin on Virosta. Tulin Suomeen 2008 ja 2021 lääkäri havaitsi, että mulla on MS-tauti. Pyörä tulikin 2023 tammikuussa, kun mä lopetin työtä tavallaan. Mä oon ammatilta kokkina on parikymmentä vuotta. Et se on jäänyt nyt valitettavasti. Pelaan koripalloa aika paljon. Kun mulla oli toi edellinen asunto oli kakkoskerroksessa ja siellä ei ollut hissejä. Ja sitten ei pystynyt enää liikkumaan. Piti olla löytää uusi asunto. Sitten kun mä olin siellä Kelan kuntoutuksessa Oulussa, sitten mun sosiaalityöntekijä tarjosi sitä paikkaa. Et esimerkiksi maanantaisin tuli aamupala, sitten tuli lounas, sitten mulla on fysioterapeutti Itäkeskuksessa. Iltaan siis just urheilukattomista tai jotain leffasarjaa tai jos joku kaveri tulee käymään sitten. Ja keskiviikkoisin torstaisin sitten käy mun henkilökohtainen avustaja. Me käydään kuntosalilla tai sitten pääsee ainakin liikkumaan vähän. Tiistai on hetkellä aina vapaapäivä, missä mulla ei ole mihin mentävää. Mutta sekin vissiin alkaa päivätoiminta. Sitten tää on keskellä Helsinkiä. Kaikki on lähellä, jos pitää lähteä johonkin. Urheilutapahtumia on aika lähellä ja kaikki sellaiset, että jos pitää käydä vähän. Ja pitävät, jos haluaa käydä. Aina kun tarvitsee apua, kyllä se löytyy se apua. Että kaikki ongelmia löytyy ratkaisu kuitenkin. On tämä mukava olla. Henkilökuntana on aika ammattilaista. Kaikki tietää, mitä ne tekee ja on helppo pyytää apua, jos sitä tarvitsee.